Tämä on kuin pyörämyrsky. Täällä Ankkalinnan kilpalaserlentokoneet, sen ankka hämärtää, saattaa ratkaista arvoitus tai kirjoittaa historiaa uudelleen Ankronissa OVO. Joka päivä he siellä tehdä Ankronissa OVO tarinoita, ukkarohkeus tehdä pahoja ja onnea tarinoita. DDD vaara katsella takanasi, siellä muukalainen ulos sinua. Mitä tehdä vain napata kiinni joitakin Ankronissa OVO. Joka päivä he siellä tehdä Ankronissa OVO tarinoita, ukkarohkeus tehdä pahoja ja onnea tarinoita OVO. Ei poni hännässä ei puuvillasta häntää, ei Ankronissa OVO.